Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään videon aiheen olisi kertoa vähän, mitä kaikkia moottoripyöriä meitsi on omistanut. Mä tajusin, että mä en ole koskaan oikein käynyt niin kuin järjestyksessä kaikkia moottoripyöriä ja meitsi moottoripyöräluokkia, että mihin aikaan mä oon omistanut ja mitä pyöriä. Niin mä ajattelin tänään vähän käydä läpi ja kertoa meitsi moottoripyörällä historiasta. Mutta ennen kuin mennään pidemmälle videon kanssa, mä haluan tässä vaiheessa pyytää sua tilaa kanavaa. Mä huomasin, että suuri osa teistä kanavan videoiden katsojista ei ole vielä tilannut kanavaa. Joka ikisestä tilauksesta on meitsille iso apu, niin ehdottomasti painakaa tilaus, jos jatkossa haluatte nähdä moottoripyöräkontenttia ja tukea mun kanavaa. Ja muistakaa myös tykätä videosta. Sää tänään niin kuin näkyy, ei ole luvattu sadetta ja toivotaan, että pysyy kuivana, mahdollisimman kuivan tänään sää. Mutta täällä on kuitenkin sen verran kosteet, niin kuin, että no mä en tiedä näkyykö tässä ajovaloa aika märkä. Että täällä on tosi kostea ilmeä jonkun verran sumuun, mutta toivotaan nyt, ettei ainakaan tuu mitään sadekuuroja. Mutta tosiaan sade ei ole läheskään niin iso ongelma kuin ennen, koska mä pystyn äänittämään mun kameralla tällä langattomalla mikillä. Niin tää Action 4, tää on kokonaan langaton. Että tää kamera on nyt täysin vedenkestävä ja tää mikki, mikä mulla on täällä kypärä sisällä, niin se pysyy aika kuivana niin kauan kuin visiiri on kiinni. Että ei nyt mitään ihan hullu rankkasade kuitenkaan kestä. Tää meitsi niinku kamerasyrä. Et jos sataahan kunnolla, niin kyllä se kosteus saattaa päästä tänne kypärän puolelle. Mutta tää on tosi stressivapaa tää meitsi kamerasyrappi sinänsä muuten niinku. Et mun ei tarvi stressaa, et jos alkaa vai yllättää joku sadekuuro, niin mun pitää samoin stressaa ja pysähtyä pyörällä ja laittaa kameraa reppu, ettei se mene pilalle. Mutta tää meitsi syrappi on toiminut tosi hyvin. Mä oon tykännyt tosi paljon, tää on ollut tosi helppo kuvaa tälle. Jos meitsiltä kysyy tällä hetkellä, mikä on semmonen niinku paras motovlog syrappi, niin varmaan tää. Tää on just niin helppoa, mä en edes tarvi peiliä, kun mä teen näin, mutta kameran saa tälleen vaan magneeteilla tämmösen klipsil kiinni tähän tää telakka. Tosi helppo niinku ottaa irti. Kuva esimerkiksi jotain tiettyä detail shottia tälleen ja sitten sen jälkeen nostaa vaan takas kiinni tähän telakkaan tälleen. Et ehdottomasti DJI Action 4 ja sitten nämä DJI Mic 2. Nämä on yhdessä jotenkin ihan täydellinen motovlog-serappi tällä hetkellä. Mutta lähdetään tien päälle. Ja mä huomaan aina kauden alussa ja lopussa, te kyselette tossa paljon, että mitä hanskoja meitsi käyttää tälleen, kun on kylmemmät ja märemmät säät. Niin Rukka Virion V2, nämä on tosi hyvät hanskat. Mä oon tykännyt näistä tosi paljon. Mulla oli näissä V1 aikaisemmin. Ne V1, niin niissä oli ongelma se, että sormenpäät, niin näissä on semmoset kumit, vähän erilaiset tekstuuri mun muistaakseni oli, niin se kuuluu vähän niinku rikki niistä. Niin V2 on se korjaus. Ja sit sen lisäksi tää kämmen puolen slideri, niin tää taisi olla päivitetty versio. Ja itseasiassa niille, jotka ei tienny, mullekin tää oli joskus tuli uuten asian, mutta jos on tämmönen niinku kämmen slideri tässä, mitä tää estää, on että jos sä kaadut moottoripyörällä, niin tosi usein sä oot käsillä vastaan, niin sen sijaan, että sulla niinku menee kaikki tömähdysvoima tähän ranteelle, niin tää slideripala, niin tää antaa sun käden niinku liukuu periaatteessa. Tää ennaltaehkäisee mun muistaakseni tosi paljon niinku just kaikkia murtumia ja näin. Tää on tosi, tosi hyvä niinku lisäominaisuus hanskassa olla. Kannattaa ottaa se mieleen, kun shoppailee hanskoja. Mut nää Rukka Virion V2, näin mun muistaakseni saa Bike-tiimistä, Storm Motorista. Muistan itse asiassa mun mimmille löydettiin nää rukkaviriumit. Bike-tiimin poistomyynnistä, kun kausi oli loppumassa, saatiin ne jollain tyyliin lähemmäs huntilla. Nää on mun muistaakseni jonkun 160 hanskat. Mut nää on tosi hyvät Gore-Tex-hanskat, hengittää hyvin. Mut sit kun tulee tosi kylmät säät, niin silloin saattaa halua jotain vähän paksumpia hanskoja. Mun mielestä nää rukkavirium V2, varsinkin kahvanlämpäreitten kanssa, ihan täydellinen kombinaatio. Nää on semmoset paksut ja tönköt hanskat. Nää on tosi niinku kevyen ja ohuen tuntuset. Sit näissä on tämmönen linssipyyhin, täällä pystyy pyyhkiä visiiri, jos tulee vettä siihen. Jos tykkää niinku kangashanskoista, ettei halua nahkahanskoja, niin nää on tosi hyvät. Näillä pärjää silleen lähemmäs sinne +6 asteille. Sit kun päästään sinne 6 astetta ja alemmas, niin voin sanoa, että sit tarvii kyllä vähän paksumpia hanskoja jo. Mut lähdetään tien päälle. Ja niinku näkyy, ollaan vihdoin rikottu 10 tonnikin nuralla. Voitais kääntyä tästä tonne vasemmalle boksin suuntaan. Täällä tulee nättei mutkateitä. Se aloittaa ihan alusta. Mä aloitin moottoripyöräily 16-vuotiaana. Ja mun ihan ensimmäinen pyörä oli Yamaha YZF-R 125. Se oli pitkään meitsi luotettava kevari. Mä tykkäsin siitä pyörästä tosi paljon. Ja mä muistan, kun kattelin just noit kevareit, niin mä olin vähän sen välillä, että hankinko mä YZF-R 125 vai hankinko mä Derby GPR. Siitä oli just se nelitahtimalli, se vähän uudempi. Se kakstahtimalli oli mun muistaakseni joku 2009 tai jotain vastaavaa. Sitten oli se uudempi, mikä niinku kilpaili Yamaha YZF-R:n kanssa. Mut joo, meitsi homma silloin Yamaha YZF-R 125. Se oli 2009 vuosimalli. Ihan sikahauska kevari. Tosi helppo pitää, tosi helppo huoltaa. Ja mä muistan, mä en tiennyt niinku mopois, mä en tiennyt kevareista silleen niinku teknisellä puolella yhtään mitään. Et mä hyppäsin siihen niinku moottoripyöräilymaailmaan aika niinku tyhjin käsin. Mä en ees ollut niinku kauheasti kiinnostunut autoista ja moottoripyöristä niinku ennen sitä. Kaikki toi moottoripyöräilyjuttu oli meitsille ihan uutta. Sanotaan näin, että kyllä joutui niinku vähän kantapään kautta oppii kaiken näköisiä juttuja. Muistan kaikki mun opintotuet meni suoraan bensaa. Piti väliin vähän vaihtaa jarruja, ketjuja, rattaita ja renkaita ja näin. Niin meni kyllä kaikki ylimääräinen massi siihen kevariin, mut se oli kyllä sen arvosta. Siinä Ysärillä tuli ajettua niin paljon. Se oli tosi kiva pyörä, tosi kiva kevari. Ysärin jälkeen sit siinä oli joku vuosi taukoa, mulla ei ollut pyörää ollenkaan. Ja sen jälkeen meitsi sit meni ajaa A2-korttia, totta kai heti kun meitsi
täytti 18, mulla oli ollut 2 vuotta voimassa se A1. Mä kävin korottaa sit kortin, ja meitsin A2 pyörä oli sit KTM Duke 390. Se taisi olla 2014 vuori, jos en ihan väärin muista. Ja se pyörä oli niin hyvä löytö, siis se oli ehkä 2 tonnia ajettu. Mä maksoin siitä 3,5 tonnia mun muistaakseni. Se oli myynnissä jollain 4,5 tonnilla jossain Lahessa, jossain veneliikkeessä, ja mä sain sen 3,5 tonnia, mikä oli jo ihan sairas löytö. Siis se oli vielä viimeisen päälle modattu, siinä oli KTM Power Parts ja Trade Pipe laitettu, ja niinku se oli modattu se pyörä oikeesti. Et mä ajelin sillä 1,5 vuotta suunnilleen, ja kun mä myin sen pyörän, niin mä sain siitä joku 3 hunttia enemmän kuin mitä mä maksoin siitä. Mut KTM Duke 390, se oli tosi hyvä pyörä. Se oli vaan vähän nihkeä siinä mielessä, että mä kyllästyin siihen yllättävän nopeasti. Se on yksisylinterinen, vajaa 400cc. Se oli tosi hyvä A2 pyörä silleen, että siinä ei ollut liikaa teknologiaa, siinä ei ollut liikaa niinku monimutkaista tekniikkaa, sitä oli helppo just huoltaa ylläpitää näin. Mä muistan ne oranssit vanteet, niitä oranssia vanteet on niin perseessä pitää puhtaana. Aina ihan ketjuöljyssä ei joutu olemaan kuuraa sitä oranssia KTM takavannetta, se oli ihan perseestä. Mut tosi hyvä A2 pyörä, mä tykkäsin siitä. On semmonen pyörä, mitä mä voisin suositella. Duken jälkeen meitsi sitten oli totta kai pikku väli siinä, kun innostui autoilusta, niin mulla oli joku, olisiko ollut 3 vuotta väliä, että mulla ei ollut pyörää ollenkaan. Mut sit kun kävi Intissä ja oli moottoripyörä, lähettiin siellä, mulla heräsi ihan sairas moottoripyörä kuume. Intin jälkeen meitsin oli heti pakko käydä sit korottaa vihdoin A2 A-korttiin. Ja sen jälkeen mä hankin vihdoin mun unelmapyörä. Mä olin ihan siis niinku noin kevariajoista asti, mä oon aina halunnut Yamaha RQ-särrän. Se on ollut meitsin semmonen unelmapyörä junnu ajalta. Ja sit kun mä lopulta sain semmosen, se oli 2006 vuoden mun muistaakseni se RQ-särrä. Se oli tosi hauska pyörä. En todellakaan ollut pettynyt siihen pyörään, mut mä ajanin sillä oikeesti alle 1,5 vuotta. Ja mä kävin sit vaihtaa sen Husqvarna Nudaa. Mut sillä RQ-särrällä mä ajelin oikeesti alle 1,5 vuotta, alle 1 kauden, koska se oli semmonen pyörä, että oikeesti niinku RQ-särrällä sillä pitää kierrättää tosi korkealle ne kierrokset, et sulla on hauska, et sä pääset sinne niinku tehopisteelle. Se on jotain, mitä niinku nuoremmat kuskit, mukaan lukien minä itekin silloin kun olin nuorempi, niin mä en tajunnut sitä, että mikä on semmonen hauska pyörä tien päällä. Ja sanotaan näin, että Yamaha RQ-särrä, niin se ei oo tiellä todellakaan niin hauska kuin esimerkiksi sit jossain radalla. Sun täytyy olla korkeimmissa nopeuksissa sillä RQ särrällä, jos haluat, että sulla on kivaa. Koska sun pitää kierrättää niitä kierroksia korkealle, että sulla on vääntöä. Et varsinkin kun meitsi ajelee paljon stadissa, hidassa jo ja näin, niin R6 ei todellakaan ole minnekään stadiin tarkoitettu pyörä. Sori muuten, jos meitsi on vähän lähtenyt ääni, mä oon ollut just flunssassa viimeisen viikon ja meitsi vieläkin pikkusen palautuu. Mut tosiaan R6R, se oli tosi hauska pyörä sen aikaa, kun mulla oli se. Mut sit kun teiniajoilta on seurannut kuitenkin Royal Jordania, niin mä oon tykännyt Husqvarna Nudasta tosi paljon. Ja mä näin, että Bike and Boat Worldissa oli semmonen myynnissä. Ja mulla oli tylsää yksi päivä, mä päätin, että miksei vaan mene koajaa tommos Husqvarna Nudaa, voisi olla hauska moottoripyörä. Mä kävin siellä liikkeessä, kävin testaa sen Nudan. Mulla oli niin hauskaa silloin sillä Nuda 900, mun oli pakko saada se pyörä. Se oli niin paljon hauskempi ajaa kuin Yamaha RQ-särrä. Silloin mä tajusin, että mitä nämä 2-sylinteriset pyörät on ja minkä takia nämä on niin suosittui. Ja minkä takia esimerkiksi Yamaha R7kin on niin suosittu, tai miksi nämä niinku 2-sylinteriset alkaa tulla suosioon. Se on just se, että ne on oikeasti paljon hauskempia pyöriä tämmöisillä niinku perusmaantiellä ja peruskatuajoon. Kun niissä ei tarvii kierrättää niin korkeita kierroksia, että sulla on sitä vääntöä. Ja ne on kevyempiä pyöriä näin. Ei välttämättä ole niin siistin kuulunut joku Yamaha R7 verrattuna R6. Mä voin sanoa, niinku, että tälleen peruskadulla niin R7 on mukavempi pyörä ajaa. Voitais mennä suoraan eteenpäin tässä. Toi Box Cafe Grill, toi on hyvä mesto. Kannattaa käydä tyyppää, jos sikin tuutte tänne päin. Mut niinku oli sanomassa, niin sit lopulta mun oli pakko saada sen Nuda 900 silloin. Ei ollut kauheasti muita vaihtoehtoja kuin ostaa sieltä Bike and Boat Worldista, koska no te tiedätte, Nuda on aika harvinainen moottoripyörä. Niitä oli silloinkin yksi myynnissä. Niin samalla kaudella, kun mä olin hankkinut se RQ-särrä, niin mä myin sen ja hankin sit sen Nuda 900 sen tilalle. Siitä sit alkoi meitsin modailut Nudaa kohtaan. Ja Nuda 900 sen jälkeen, no te tiedätte, meitsi sit kävi Ruotsissa hakee tän 900R:n. Ja totta kai syyt, miksi mä halusin tän Nuda R, oli just toi Öhlissi takaiskari ja paremmat iskarit edessä ja sit noi Brembo jarrut. Vaikka tää pyörä ei niinku kadulla oo silleen mitenkään mullistavasti parempi, mut se mä sain pyörä, mitä ei oltu modattu tyyli yhtään. Tosi pienet kilometrit. Mä tiedän, että mä tuun omistamaan monta vuotta tän prätkän vielä. Ja sen lisäksi tässä Nuda R:ssä on mulla ainakin yli 100 € halon vakuutukset vuodessa kuin Nuda 900. Varmaan just sen takia, että näitä on maahan tuotu vähemmän. Mut jännä totta kai siinä mielessä, niinku, että Nuda R on silloin myyntihetkellä
vielä ollut kalliimpi kuin normi Nura 900, mutta kai näillä oikeasti on vasta kolaroitu niin paljon vähemmän, niin vakuutusyhtiöiden on edullisempaa sitten ollut vakuuttaa näitä. Ja totta kai monelle tuttu Yamaha MT-09 2019 vuoden, minkä mä hommasin sitten Nudan rinnalle. Ja oikeasti varmaan yksi mun lempimoottoripyöris, mitä mulla tähän asti ollut, koska se Yamaha CP3 on tosi hyvä, siinä on tosi hyvin ala- ja ylävääntöä. Voisin hyvin kuvitella, että tulevaisuudessa tuun hankkii uudelleen Yamaha MT-09 jossain vaiheessa. Mut sit kun mulla ei vaan itsellä ollut aikaa tarpeeksi ajella kahdella moottoripyörällä, tai itse asiassa kolmella moottoripyörällä, kun mun mimmilläkin on ollut moottoripyörä. Sillä on ollut Yamaha R3 ja sit Yamaha R7, niin mun tallissa on ollut aina niin kuin vähintään kaksi pyörää tyyliä kerrallaan. Sen takia oli sit hyvä myydä toi MT-09 pois, et ei vaan simpelisti ollut aikaa ajaa kaikille. Mut MT-09 oli just tosi hauska. Todellakin semmonen moottoripyörä, minkä just voisin hankkia uudelleen, ja tykkäsin tosi paljon siitä uudesta 2024 vuoden Yamaha MT-09. Siitä mä voisin kuvitella, että hankkisi sen SP-mallin. Se on niinku ulkonäöllisesti just jotain, mitä mä haluisin. On kyllä vähän huonossa kunnossa tää tie siitä, kun mä oon viimeksi tullut tänne. Mä oon joskus ajanut tän pääristä päätyy. Mut jännä, miten tää on vuoden aika mennyt niin paljon huonompaa kuntoon. Mä muistan, että se ei todellakaan ole näin paljon reikiä silloin, kun mä oon viimeksi ajanut täällä. Mut kivoin nämä mutkat kuitenkin. Täällä on hyvä happi. Täällä ei ole ihan niin kosteet kuin tuolla isolla tiellä. Siis täällä on niinku niin kostea tää ilma ainakin tossa aikaisemmin. Mä joudun koko ajan pyyhkii mun visiiriin, kun kostui niin pahasti. On kyllä ankeet, kun kausi alkaa pikkuhiljaa tulla päätökseen. Mut siinä on sama aikaa mun mielestä jotenkin jotain niinku tosi cozy, kun pystyy pukeutumaan näihin paksuihin varusteisiin. Se, että on kylmät säät, mut sit sulla on hyvät varusteet päällä. Tulee jotenkin tosi semmonen niinku kotoisa olo, kun moottori pyöräilee. Melkein olisi pitänyt laittaa tänään vielä noin vuoret päälle. Täällä on sen verran viileä. Kerros pukeutuminen on kyllä niinku se keino, mitä pysyy lämpimään tälleen, kun moottori pyöräilee syksyillä keväällä. Mut tää mun nykyinen takki, niin tää on vähän perseestä, kun laittaa ton vuoren. Että tässä tulee semmonen niinku tosi jäykkä, vähän semmonen kömpelön tuntune. Ja mä tykkään melkein itse pukea jonkun oman lämpökerroksen tähän alle, kun laittaa sen toppaliivin tähän. Täällä on nostettu vähän venettä pois merestä. Iso botski. Mut tosiaan just nykyinen pyörä, tää Nuda, tätä mä tuskin tuun myymään pitkää aikaa. Mä oon tykännyt tästä pyörästä niin paljon, että jos jotain, niin sit kun haluu uutta pyörää, niin tän rinnalle sit joku toinen moottoripyörä. Et mä oon vaan niin koukus tän prätkän vääntöön ja ääniin. Et parit moottoripyörät on tullut omistettua tässä meitsin moottoripyöräilyaikana. Ja niinku ehkä eniten mieleen painuva on ollut tää Nura. Tähän pyörään mä oon tykästynyt tosi paljon. Tää on ollut tähän asti silleen paras molempia maailmoja. Tässä on paljon vääntöä tässä moottoripyörässä. Tää tuntuu tosi sporttiselta. Et jos jotain uutta moottoripyörää tosiaan hankkis, niin tän rinnalle sit jotain. Vähän niinku se MT-09 silloin. Täytyy vaan vähän enemmän sit olla aikaa ja suunnitella vähän jotain reissuikin, että pääsee oikeesti ajelemaan näillä moottoripyörillä niinku näiden potentiaalia. Olis siistiä käydä heittää jotain ratapäiviäkin esimerkiksi Nudalla. Pääsis vähän niinku puskemaan tätäkin pyörää tän äärajoille, kun ei täällä niinku kaduilla pääse vääntää kaasua todellakaan niin paljon näillä moottoripyörillä kuin mitä haluis. Et Yamaha R1 olisi tosi siisti, meitsi tykkää tosi paljon. Just ne niinku tuplaputket, mitkä tulee sieltä takaa penkialtat. Ja mä haluaisin kuulla, että minkälaisilla moottoripyörillä porukka on ajanut. Onks joku tietty moottoripyörä, minkä oot joskus omistanut, mikä on ollut semmonen mieleenpainuva, mistä on esimerkiksi ollut vaikea päästä irti, tai minkä haluis ostaa uudelleen jossain vaiheessa. Se on hauska lukea foorumeilla esimerkiksi, kun porukka on myynyt Nudaa ja kun tää on niin harvinainen pyörä, vaikea niinku löytää parhaimmillaan niinku uutta hyvää yksilöä. Riippuen varsinkin missä maassa oot. Et jos oot vaikka Suomessa, niin tosi vaikea löytää uutta Nudaa, jos myyt oman, koska täällä on niinku myyjän markkina. Sit jos oot Saksossa, niin siellähän näitä Nudia löytyy sit pikkusen enemmän. Mut Nuda ei todellakaan ole ainoa moottoripyörämalli, mikä on harvinainen. Et ehdottomasti kommentoikaa alas, jos teillä on ollut joku moottoripyörä, minkä ootte joskus omistanut, myynyt ja mahdollisesti katunutkin sitä, että haluaisitte hankkia uusiksi. Mä ehdottomasti kiinnostaa kuulla just, mitä kaikki harvinaisia moottoripyöriä oikein on, koska tää Nuraki on ollut tämmönen niinku hidden gem. Tän suosio on vaan niinku kasvanut myöhemmin, kun tää pyörä on ikääntynyt. Et onks jotain muita pyörämalleja, mitkä on vähän samalla tavalla jäänyt silleen off the radar silloin, kun niitä on tullut ja sit niitä on tuottu tosi vähän. Ja sit niille olisi nyt silleen kova kysyntä. Et ehdottomasti kommentoikaa alas, jos on jotain tommosta pyörää. Ja mä oon miettinyt, että mä voisin järjestää semmosen Bikes and Coffee, koska tosi paljon teiltä on tullut viestejä, että haluaisitte käydä meitsin kanssa ajelee ja haluaisitte nähdä Nuraa ja tutustua vähän paremmin face to face. Ja on ollut tosi kiva jutella teidän kanssa ja kertoa niinku moottoripyöräilystä. Sitten mä pitäisin semmosen Bikes and Coffee, porukka pääsis niinku kokoontuu yhdessä jonnekin parkkipaikalle, oli hyvä meininki, porukka pääsi vähän näyttää prätkiä, tutustuu uusiin frendeihin, päästä näkee meitsiä ja Nuraa ja päästään tutustuu vähän paremmin niinku porukalla ja pääsis kasvattaa tätä moottoripyörää yhteisöä, koska muistan kun mä aloitin moottoripyöräily, mulla ei ollut ketään frendejä kenenkään moottoripyöräillä, niin ehkä tää Bikes and Coffee voisi olla myös joillekin teistä semmonen keino just löytää ehkä moottoripyöräilyfrendejä, koska prätkäily se on tosi hauskaa, kun on hyvä porukka esimerkiksi kasassa, jonka kanssa
lähtee seikkailemaan tonne teille. Kommentoikaa alas, jos tämmönen Bikes & Coffee olisi jotain, mihin te osallistuisitte. Ja tulkaa seuraa meitä TikTokissa ja IG:ssä varsinkin. Mä päivittelen IG:hän sekä UFG:n kanavalle sekä sit mun omaan IG:hän kaikki prätkäjuttui. Niin siellä pysyy parhaiten niin kuin ajan tasolla kaikesta meitsin meiningistä. Ja jos tulee tämmösiä Bikes & Coffee juttui, sieltä tulee sit info ehdottomasti niin kuin näistä. Mä en oo varma, eiks mä enää tälle kaudelle järkkää tämmöstä. Vähän ollut vähemmän aikaa nyt viime aikoina moottoripyörällä, mutta ensi kaudella viimeistään olisi idean järkkää tämmösiä hyvän hengen moottoripyöräkokoutumisia. Tässä vaiheessa muistakaa tilaa kanava. Kiitti tosi paljon, että käytte videon näin pitkälle. Painakaa tykkäys ja ajakaa kaikki turvallisesti ja nähdään seuraava video parissa. Moro!